Tervetuloa uuden jakson pariin ja missäs me Sepi nyt ollaan? Alastarolla. Mitäs me täällä tehdään? Tultiin vähän kattelee tätä ratameininkiä ja sulla taitaa olla yksi semmonen pieni suoritus tässä sunnuntaina. Elikkä käydäänhän ajaa kilpailu Legendsillä, Legendsin harrastesarjaa. En mä nyt oikein osaa sit sen enempää sanoa kuin että... Kirjoittaa pääsvaralla niin perkeleen. Ei tässä varmaan kumpikaan, että kaikkea sitä moottorilla on tullut seurattua, mutta sitten tätä rata-autoa en ole kyllä ikinä, että on hauska nähdä minkälaisia vehkeitä täällä on. Katokkaan kamera. Joo, tällainen video tällä kertaa. Tervetuloa. Täysin. Miten pärjää? Juha vetää loistosuorituksen. Veikkaukseen tunnessa. No se ei nyt kuule tuota, niin mä veikkaan sun kokonaiskilpailu tai lähtö, niin kymppi paikka. Paljasta ja tasapista. Ei, kun tuolla mestaruussarjassa on 45 autoa. Tää on paljon. On. Kyllä Juha hoitaa. Mä jäin jumiin. Miten sä jumiin jäit? Mä luulin, että siinä oli nopeita, niin ei ne ollut. Minkälaista aikaa tuli tiedäksä yhtään? 2.06. 2.06? Joo, huono. Mikä on sekunnin niin kuin... jäin niin kuin tuosta. Yli sekunnin jäi reeniajasta. Okei. Okay. Onko sä vielä tänä aikaa jo? Ehkä se oli niin kuin siinä? Juh. Huomenna kisa. Siinä on aikaa jo 10 minuuttia, paljon se. Joo, 10 minsaa ja sitten on warm-up aamulla ja sitten on 3 kisaa. Sepi oli samanlainen auto kuin... Hieno peli! Sepi. No? Arvaa, miksi tuolla palkkyy punaiset valot koko radalla. Mut mä oon Astra ajonut. Hyvä auto se on, mutta ei... On se. Varmaan perinteinen kytkinvaijeri point. Joo. Nyt siellä on Lamborghinit ja Porschet ja kaikki, kun siellä on Astra levin radalle. Siinä tapahtui ohitus keltaisella lipulla. Hyvä ralliaihe on, siitä sais. Ei ole varmaan mätä yhteen. Joku arvos, siis ymmärtää siis hyvän päälle. Siellä on Vauxhalli mies jo unen maissa, mä olisin käynyt morjesta. Ajatko sä tuota mitä sarjaa? Harrastus. Elikkä mä ajan niinku sua vastaan vai? Jep. Onko sä ajellut tänään harjoitella? Joo, ajoin tänään. Siis mä olisin voinut kans ajaa tänään vai? Muutaman ringin kävin reenaamassa. Monelta se oli sun harjoitus? No siis tänään sai pitkin päivää ajella. Milloin Legendsit oli? Legendsien aivan. Sepi, me oltais voitu ajaa tänään harjoituksiin. Hei, huomenna vasta treenata. Aivan. Siellä on vähän... Joo, mulla meni rengaspukki, niin ajoin laskahamaan sitä pikkasen pitkä. Jännittikö? No ehkä vähän.
Jätä to pehmeät luvassa. Hyvää huomenta täältä Legends-varikolta. Tullaan ajamaan Legends-harrastesarjan kilpailua ja tällä kyseisellä Visulan, Juhan Visulan numero 53 autolla. Ja siinä on äsken lauantai-aamu alkanut varmat ajoilla, eli ei varmasti. Mitä se on? Se on vaan niinku ihan tota... Se on vaan testi, että kaikki pelaa. Mä kattelin, että teillä oli ihan oikein kunnon kilpa-ajoa siellä. Näin sä kun työnnettiin? Näin! Mä vissi arjot yhtäkkiä on se pääsyvinti. Mä oon vaihtanut nyt takasyvinti. Ja se on semmonen lämmittelyajo ja... Sitten seuraavaksi on kilpailu ja siellä nyt muut luokat ajaa ja... Täällä on ollut eilen harjoituksia ja torstaina harjoituksia. Mäkin olisin vissiin voinut olla siellä harjoituksissa, mutta tota... Enpä sitä tullut ajatelleeksi. Mennään nyt ihan sitten kylmiltään tonne kisoihin. Tänään on toi ratatutkintoleima tossa ensimmäisessä vapaa-harjoituksessa 45 minuuttia. Ja siellä mä suoritan sitten tämän rataleimatutkinnon. Elikkä se tarkoittaa sitä, että mun ajoa tarkkaillaan. Sisen. Oota, mä otan lahkoa. Ihme, että sieltä... Se hohkaa, kato tosta tiivisteen välistä. No ihme, että sieltä hävisi arkkuus. Joo, sieltä on sylinteri passi. Onneksi meillä on mekaanikkoja täällä. Niin on. Kiinni on. Mulla olikin vähän tylsää. Vähän ropaakaan. Tuo on vähän liukka. Ei se alla. Toihan tuttuu puuhaa liukkailla tehdä. On. Ennenkin on ollut sormet liukkaana. Tää on vanhan nuo. Juu. Tuossa on tuluppa ja tuolla on tuluppa. Kyllä se keula pysyy, kun se on tossa. Joo. Niin tohon ylimpään ja... Tohon ja tohon. Juu. Mä otan nämä täältä irti. Juu. Oi hyvin. Mä luulen, että mun kädet tärjää, mutta kyllä sä Juha meni terjellä siinäkin. Kato. Meillä oli kerran yksi sähkö, niin se oli kauhea juoppua. Se tuota... Sillä tärisi kädet niin lujaa, niin sitten se, kato, se oli oppinut ennakoomaan sen, että koska se työntää sinne kontaktorin ruuviin rehtoon. Ei kun tää on, kato, lytys. Ei kun tää on ihan erilainen. No pannaan se. Se on, kato, tuollainen pelus. Se on vähän leveä. Mä oon roskiin se, ettei vaan kukaan. No niin, nyt on deluxe täällä. Siinä ei varmaan muuten lämpöpelti tekisi huonoa tossa. Ei mennyt. Ei mennyt, ei. Siellä on niinku tekemisen meininki. Näin se pitää ollakin. Tämä on se hieno juttu tässä Legendsissä, että aina on kaveri auttamassa, jos on joku hätäinen. Pidetään huolen, että kaikki pääsee radalle. Tästä tulee sitten jarrunesteiden vaihtokin samalla. Joo, niin tulee. Kausi huolta. Joo. Tästä tulee kaikki käy. Pitäisikö tää tehdä aina niinku palvelu? No, mites tässä nyt näin kävi? Pääs vähän hommiin. Tää on ihan kivaa, tieks? Pääs vähän ropaa ja oppii. Kato, jos sinäkin tämmöseen vie joskus tulevaisuus ostaa, niin mä tiedän heti mitä tehdä. Kyllä. Vähän näyttää siltä, että vois ehkä himottaa ajaminenkin. No vähän, mutta mennään nyt eka huoltohommiksi. Eli tässä on kuivan kelin renkaat ja siinä on sadekelin renkaat. Eroa näillä on se, että näissä ei ole, tätä ei ole höylätty tätä pintaa. Ja siinä on höylä toi sivu. Eikö se ole hyvä? Joo, sinne menee vielä pieni liitti. Muut on viivalla ja täällä tankkaillaan. Miksi tää vielä niin paljon? Muuten olisi pärjännyt, mutta unohtui tanko. Joo, se on pienestäkin. Missä sä kävit? 80-luvulla. Missä semmonen? Käy tuolla ravintolla. Patlokissa vai? Pihivitsa. Oli muuten hyvän näköiset sappi. Oh, se on todella. Eli nyt on sitten ensimmäinen kisa lähtö vai? Oh. Montas lähtöä näet on päivässä? 3. Ja ne on sitten minkä pituisia? 13 min saapus kierros. Joka lähtö on oma osa kilpailussa. Ja niin, että sä voit saada periaatteessa 3 pokaalia. Juu, kyllä.
nyt jännitetään, että kuka sieltä tulee ensimmäisenä tähän ensimmäisen kierroksen lähtösuoralle. Moottorikaput. Sano sille, että vie mut oikealle paikalle. Joo, siellä on neuvoja jo. Mitä kävi? Nokka poikki. Joo. Moottorikaput. Kaput. Tonko takia otit sen paremmin? Joo. Just sen takia. Mä oletin, että se kestää tän viikon. Selvä. Kymppiä ne etuhoppia. Kaikki on kymppiä. Onks räikkiä lisää sit? Se räsähti kerkalaan. Onks se toinen motti ihan samanmoinen kuin tää? Oh. Se on vaan tehty. Tarviiks näitä jotenkin ohjelmoida tota? Ei se. Tää on prätkä moottori, kato. Ei nää kun... Oh. Joku pitää. Kaikki tämän kiinni ja hanaa. Onko sulla usein varamoottori mukana? Ei, ekan kerran. Ekan kerran, oikeesti. Oh. No niin. Ai on sattuma. Kauden viimeisen, niin pitää ja ottaa. Ja sun takia otin sen, että jos tuota menee tähän. Joo, itse asiassa voi vaihtaa vapaa. Sä vähän niinku tiesit, että näin tulee käymään. Ei, kun mä otin ihan sun takia tämän. En mä muuten. Mitä se on sulla tuolla haukka? Se on vaan sellas... Se sä oot sieltä... Sellaisessa kärryssä. Tästä tulee ihan uusi auto. Käytäpäs. Ai tää oli alaliitio. No niin, terve. Ketäs täältä löytyy? Tatu Siipola täällä. Mikäs tota, mitä sarjaa tulit tänne ajamaan? Mä tulin tänä viikonloppuna ajan Legendsia tähän päätöspäivään ja sitten Generations Challengein Sontek Racingin kalustolla. Ketäs vastaa sä ajelet täällä? No tässä on Grönholmit ja Nuoramo ja Huuhka, ja tässä on kovia nimiä. Mä Max Salon kanssa ajan tässä ja hyvät skapat tulee vielä illalla. No kyllä mä sanoisin, että Tuomas Pöntinen ja Tuomalla Henri on aika kova vastus, mutta kyllä mä nyt lähden itse voitosta ajan kanssa. Joo, mä kävin Legendsillähän on just ajamassa. Transponderi ei aikajassa toiminut ja no nyt lähdettiin sitten 38 ruudusta 16, että hyvä nousu ja ihan tyytyväinen siihen. Seuraava lähtee tässä joku vielä 1.5 tuntia, nyt vähän taukoa, lepoa ja ruokaa ja sitten uudestaan. Tsemppiä päivää. Kiitos paljon. Kiitos. Meidän pitää ottaa sut tsemppi mekaanikko hommi. On kyllä aineista. No niin, ja täältä löytyi Maxkin. Miten terve. Sun päivä mennyt? Ei mitään ihmeellistä, tässä vaan odotellaan, että pääsee ajamaan taas. Mitä autoja sä ajat? Mä ajan näitä E9 bemareita. Mulla on toi ykkösauto tuolla ihan nurkassa. Ketä on sun tämän päivän pahin vastustaja? Ketä vastasit kilpailla? Vissiinkin tää Niklas ajoi aika hyvän ajan. Katsotaan, että miten tulee tapahtuu. Mut kakkos sieltä mä lähden ja ne lähtee ykköseltä. Kumpi voittaa? Tietenkin me voitetaan. No niin. Ei mitään. Mitäs kaikkea muuta täältä näy? En mä ihan hirveästi katsellut aikataulua, mutta mitä mä kattelin, täällä on BMW-reita, Porsche ja Lamboa ja kaiken näköistä ajelee. Se on ihan makea katsoa tää Suomessa pitkästä aikaa. On sit 6 vuotta kumminkin aikaa, kun mä täällä viimeksi olin. Eli kannattaa tulla vielä, jos miettii. Juu, tänne näin vaan. Ei mitään, kiitoksia. Joo, sitten se. Äijä vetää hyvin. Mun nämä moottoripyörän koneet on vähän erilaisia kuin noin. Näitä on vähän robottukin aikoina. Ootko? Joo. Miten? Onks ajanut jotain moottoripyörää? Oon, mulla on ollut prätkiä kaiken näköistä. Joo, kato. Käy. Minkälaisia prätkiä sulla on? Vaihtereita enemmän. Stunttipyöri. Joo. Mä en ois tiennyt. Etkö? Eh. Oothan. Enhän oo. Et tähän voisi editoida jonkun lopuksi.
Onko sulla jotain kuvia? Lähetät mulle, niin mä laitan editoin. On kaiken näköisiä. Enkin saa tietää, että sepä ajaa myös on ajanut siis. En mä enää kaksi pyörät, sen sattuun. Mut moottorit on tuttu. On. On näitä pienet kastikuvia. Herranäkö. Tämähän on niinku... Nämähän on kaikki niinku samanlaisia vaan pohjimmiltaan, mutta eri merkkisiä aina. Tässä lajissa kaikki on samoja. Tarkoitin tuo katukäytössä. Ei taas vähän innostua tästä. Joo, kyllä tää homma ostetaan pois huomenna. Tänä illalla tämmönen. Täältä löytyy Henkkakin. Terve. Morjes. Mitäs se päivä on mennyt? No ihan hyvin. Pari lähtöä takana ja kaksi podiumia sieltä. Että vielä olisi muutama lähtö jäljellä tälle päivälle. Mä katsoin, että tuossa kolmessa autossa sun nimi, että mikäs homma, kiitos, että mitä kaikkia sarjoja sä nyt ajelet täältä? No joo, mä ajan näillä tosiaan Sontekin Pemareilla, siellä on suomalaisia ralliassia mukana haastamassa meitä. Mikä meillä on siellä pahin vastus? En mä oikein tiedä, mutta kyllä Grönholmin varmaan aika kova on ja Salon joukkue tietenkin, että kyllä mä luulen, että sieltä tulee kovimmat haasteet. Joo, ja sitten toinen luokka oli se? Sitten mä ajan Legendsia ja sitten avoimessa keitteessä tuommoisella kuppiporssella, että kiirettä pitää. Ketäs siellä on Porsche-luokalla pahin? No, siellä on Luka Nurmi tietenkin, että se on paljon ajellut Euroopassa GT-autoja, niin selkeästi Luka on kovin haaste siellä. Kiitoksia. Kiitos. No niin, terve! Moi. Täältä löytyy mestareita. No, joo. Henkka sanoi, että teikäläinen on toi pahin kilpakumppani. No, en usko kyllä, että niin on. Kyllä se menee menoja. Mitäs tätä sarjaa sä ajat nyt täällä? Mä ajetaan noilla Bemareilla, mikä toi nyt on sit sarja, toi auto, että vähän tehotonhan se on, mutta ihan hauska ajaa. Mut on ollut hauska viikonloppu. On. En mä ajanut radalla kilpaa ennen, niin oikeasti? Tämmönenkin kokemus. Ei mitään. Hienoa, että nähdä täällä mestareita. Joo, koitetaan mennä mukana siellä. Yes. Nyt se pitäisi olla. Itse asiassa. Mä pitää ottaa nää öljylle. Sitten kohdistaa reikät. Joo, no nyt varauksia vielä kerran. Mitä reikää kohdistaa? Öljypumpu. Niin, tuonne piti osua. Tuon kohtaan. Mä voin vaan ottaa tosta kukista tänne pois. Ei sillä nyt niin... Onks sillä merkitys? Ei, no vaan niinku hyvä tuu. Tää on kun meidän tallilla on. Tuos on kyllä. Nyt se on kohdistettu. Nyt pitäis olla aika lailla niin tää on. Ottakaa, nostakaa vähän keulaa, moottorin keulaa. Saa noin pakosarjat tonne. Niin. Oi vittu. Tonne. Puoti on lämmin. Eiks meni. Joo. Meni. Se on siinä. Se on siinä. Nyt vähän. Onko se keula? Tangon saattaa pois. No. Ei vielä. Se lepää nyt täällä jonkun. Minä keula? Eikö se on? On. Juu, kaikki on. No niin, kyllä pois vaan. Siinä on muuta kuin pois. Saa kaikista kovin ruuvat. Voi vittu. Kummis päin tää nyt sit tuli? Tää linja tuli. Tuleeks? Se on tuntava tuossa. Niin toivon. Panitko sä nyt tuon oikeaan paikkaan varmasti? Minkä? Tuolle. Tuon oikein. Toi on ihan täysin oikees. No sitten tää tulee tuonne keskelle. Se tulee alhaalta. Mikä niin, se tuo? Eiks väärinpäin? Kuvasitko sä Niko hei? Sitä kun mä ruuvasin noita letkuja irti. En mä tiedä. Ai, katoppa. Toi vaalee ja reunaa mukaan. Juu. Vittu kun me oltiin niin varmoja kummin. Niin oltiin. Onneks oli valokuvia. Puhalla Suomessa. Puhalla vähän siinä. Puhalla. Mä se oli tuo sähköliitti mikä. Valmistauduttu jo kisaa ja täällä vielä ruuvetaan. No toi kasopää ruuvetta. On kovaa touhua. Aika iso. Toivottavasti ei tarvii hinata enää tätä. Niinpä.
Siukille menee, siellä on muut legendit on jo tuolla rivissä ja täällä laitellaan paneeleita ja renkaita ja... Oliks toinen päällä? Oli. Mä lasken takapää. Laske vaan! Tässä oli joku. Niitä on hukas niitä pulttia, pankaa jostakin vaan. Joo, ei kun tarkoitan, että tässä on... Se oli tossa, mutta tää Juha vaihtelee. Täällä on miljoona laukkuja. Jostakin vaan Hyvä. Se on tunti liikaa. Tuli kylmät väret. Ei se oo ku laittaa vaan. Näin ja pois, hieno. Vittu, ikinä en oo koskenutkaan koko autoni moottorin vaihto. No mut kato, se on toistaiseksi ainakin tietos. Jos se tän kestää, niin kyllä se on niin. Tai siis hyvä juttu, mutta siis niinku... Sit se ei hajo enää ollenkaan. Niinhän se meni. Tota, tuliko paras sijoitus kauden? Tälle kaudelle joo. Sä sait sopivasti adrenaliiniin sitten tuohon lähtöön. Että... Sarekeli on hyvä keli. Kyllä. Tuli hienoja ohituksia. Joo, tuli paljon... Mikä se oli? 20 ruudusta ysiksi. Se meinas mennä vähän tiukalle se lähtö. Vähän meinas. Mutta hyvä tiimi. Kiitos tiimille, että vaihtoi. Kerittiin vaihtaa, tää oli varmaan ennätysvaihto, en tiedä paljon siinä meni aikaa, mutta... 2 tuntia! Ei, 2 tuntia! Koneen vaihto. Tunti pois ja tunti takaa. Se oli hyvä suoritus, siinä oli kumminkin ensi kertalaa. Niin, melkein. Se menee 1,5 tuntia, kun sen tietää mitä. Tunti. Mutta toimii hyvin nyt, että tää uskone. Toimii joo. Ja kun tuu Juha oli sen vähän tiellä, niin se hidasti. Siinä on sullekin vähän painetta sinne tuota harrastekisaan. Eihän se on mitään, kun tietää, että homma toimii. Niin. Nyt on sit jännät paikat. Voin sanoa, että vähän jopa rupes jännittää. Tuolla on vesisadekeli. Mä en tykkää vesisateesta yhtään. Laitaa, täällä pitää olla tulipaloasu niin sanotusti. Tämmönen kalsarit ja sparkon niin kuin tämmöset kokopukuja. Ja. Ei mitään. Nyt se on meikäläisen vuoro mennä tonne ajamaan ensimmäistä kertaa märälle. Ja tuleeko spinnauksia? Pysyykö auto räpylässä? Kohta se nähdään. Vähän jännittää. Vähän tuossa ruoan jälkeen tuli semmoinen väsy. Ja mä oikein tiedän, miten tämän väsyfiiliksen yli pääsee. Että pitäisikö käydä tuossa lenkillä. Pieni väsymys ja jännitys, niin katsotaan, miten tästä päästään yli tästä tunteesta. Täällä on joku penkkiä neljällä. Remont! Tulee ihan vanhat silviajat mieleen, kun lankulla tehtiin tota. Siis laittaisi poras lankissa reijät läpi ja pitkät puutut. Niin. Meillähän oli Silviassa pari vuotta, niin lankut oli. Hei, ei noita vöytäviä tarvitse tuonne laittaa. No, kunhan ne ei ole siellä takana. Ei ne ottaa, ei kun ne on tuo. Mä nostan ne tuonne sivuun. Joo, nostan. Noin. Sitten käyt istumassa, etkä heiluta sitä penkkiä. Meet silleen niinku ihan asiallisesti. Se on ihan turha antaa mitään ohjeita, ei se kuuntele enää. Ei. Siellä ei on nyt penkki, niin kuuntelu loppu. Joo. Nonni. No hyvä. Just sano. Meneekö sulla kaasupohja? Menee joo. Nythän se on täydellinen. Tää joo. Pistäis tuo ratti siihen, niin katsotaan.
Se on just hyvä. Näet sä mitään sieltä ratin takaa? Näet sä mitään sieltä ratin takaa? Ei tästä tarvitse paljon nähdä. Vaan nyt vähän sinne pyllerin alle. Äläkä heiluta sitä penkkiä. Se oli vittu. Mä olin vähän haistavina niin. Vittuulo, se on pienikin vittu. Kaksi kappaletta keltaisia sivuja ja yksi pehmuste, niin näet sitten pihalla. Ai niin, no otetaan toi muu. Laita vielä lisää, totta kai. Tuossa on vielä toinenkin. Niin... Meinaa. Verrataan kohta tekee kattoikkunasta. Siellä on koko kypärä. Sarjan pehmusteet Nikon perseen. On, on. Nyt älä tee mitään. Nyt älä tee mitään. No niin. Onko nyt hyvä? Nyt sulle ei oo silmät ton ratin alapuolella. Onko hyvä? On, on täällä. On ollut. On ollut. Mikä? Toimintaa, toimintaa. No. Tää jarrun pääsylinteri ollaan vaihdettu. Joo. Ja sitten sen jälkeen vaihdettiin moottori. 2 tuntia meni. Tos on vanha. Vanha moottori. Meni nokka pois. No niin. Saattais sama käydä sulle, jos päällä juoksis. Kyllä. Mut siis joo. Se on siinä. Nyt säädettiin. Pesäselle penkit. Koneen vaihtaa parissa tunnissa, mut penkin asennus vie sitten 3 tuntia. Niin. Tolle pitää saada sopiva asento. Tarviiko tehdä jotakin? Varmaan ajaa. Noni, se kuulosti hyvältä. Eli sä et saa tänään ajaa tää radalla enää. Ei, kelin takia. Aikataulun takia. Aikataulun takia, okei. Okay. Eli nyt sitten plan B. Mennään jo simulaattori. Mikä sä sanoit? 19 jatko. Mennäänhän. Hirvees paniikissa juostiin tuon yleisön läpi ja sateen läpi tänne. Niin äkkiä plan B tulille. Juuri saamamme tiedon mukaan oikeassa elämässä ei pääse testaamaan, niin tullaan harjoittelemaan oikeassa elämässä virtuaalielämässä. Legends. Okei. Okay. Mitä? Miten mä pääsen tästä nyt starttaan? Tää se homma etenee. Onko se liian lähellä se näkymä? Ei kai. Ai on hyvä. Tuossa on säädetty kyllä näkymään ja kaikkia istumapaikkoja sitten jos tarvitaan. Hetkonen, minne tää menee? Missä tää? Varmaan on hyvä, että tultiin tänne simuun sitten. Niin, sinne hetkonen. Vaan ja... Joo joo, aina pohjois, vähän vasemmalle, sit mennään oikealle tästä. Siitä urkua auks. Aika aikaisin vaihdat. Se kutsutaan sen takia, kun tuo sataa ulkona, niin huomenna. Kasteltu 30 valmiiksi. Ei ole driftingiä tämä, älä nyt rupee yhtään. Kai sitä itekin pitää tästä. Paljon sun aikaa? 2:13. Mä teinkin vähän rallikuskia. 2:11 meni mulle. 2:13 mulle. Aika kova. Pannaan semisliksi. Jaha. Semisliksi. Hyvää huomenta täältä Alastaron moottoriradalta.
nyt on se pääpäivä, kun meikäläinen menee ajaa tota Legendsia. Kohta alkaa kuljettajakokous ja valittiin tossa äsken rengas ja ihan hyvällä fiiliksellä. Siellä tuli Markus Martelliuskin vastaan. Ajelee tuolla Pemarilla tota Endurancea ja tota... Ei mitään, pidetään hauska päivä tästä. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Taas mennään. Onko se kenttämestarilla meikäläisellä? Oh. Mun pitää käydä metsästään vateria jostain, niin saadaan supeet keitettyä. Pitää saada kahvi. Putteri. Käy sä hakee meidän bussistuuden. Häh? Käy sä hakee meidän bussistuuden, voi. En, onks meillä voi? Oh. Mä en ottanut leipää, kun mä luulen, että meillä voi. Ei, kun me unohdettiin ostaa. Otas. Jäämät. Niin muuten, hei, Markkuselle soittaa, mitä voi. Aatron radalle, Endurance ja Legends harrastussarja kilpailuun. Olen kilpailujohtaja Erna Laukkarinen. Siellä on tosiaan lammikoita, että siitä tulee sitten yllätyksiä. Ainakin nyt tässä aamupäivällä, että siellä, mä tiesin äsken radan, niin siellä on ihan kunnolla lammikoita siellä kanttareiden takana. Et ehkä ei kannata vielä käyttää niitä kanttareita hyödyksi. Eli ohjaajakokouksessa käytiin läpi tämän kilpailun säännöt ja vähän radalla, että miten siellä tulisi ajaa ja mitä pitää huomioida. Nyt sitten alkaa warm-upit, eli lämmittelyajo. Siinä ei ole mitään muuta kuin testataan vaan, mitä vehkeet toimii ja katsotaan vähän rataa. Ei kai se ole 10 minuuttia eteenpäin. Ei vartti niin. Jos pyörähdät, kytkin saman tien kohdalla. Joo. Sieltä menee muuten toi startti. Joo. Onko se pitänyt puhelinta mukaan? Ei. Et sä tee sitä. Joo, ei puhelinta sitä. Mä pitää somettaa vähän. No ei, me someteta kun ajetaan. No, sinne meni! No niin, se on Pesosen hetki koittanut. Mua vähän jännittää silleen hyvällä tavalla, mutta kohta se selviää, miten tää meni. Nyt se meni ihan väärään suuntaan. Se meni aivan väärään paikkaan. Tonne piti mennä, niin se meni tonne. Annetaan anteeksi. Joo. Se meni oikeeta. Muistaaksä kun... Ai se meni oikeeta reikkiä. Ei se kukaan teipata. Ai niin mun piti vissiin teipata. Niin, sun piti ne teipata ne lumet. Mä unohdin. Thank you.
ihan sekaisin vesisateella, kun ei niinku tiedä yhtään mitä pitäisi tehdä. Hyvinhän se näytti menevän. Miten niin? Ihan vitupäin helvetti. Ei kun hyvinhän se näytti menevän. Ei tuo kukaan muukaan mitä satasta tuhatta menee. 14 se oli. Nää? 14. Eikä ollut. Olitpa. Olit. Eihän mä ajanut edes yhtään kierrosta vielä. Ajoit. Mä lämmittelin vaan renkaita. 3 kierrosta. No lämmittelinkin renkaita. Joo. 14. Niin kuin mä sanoin, ei kuka. Tästä tullaan edelleenkin taas tähän, että nyt pitää olla maltti ja valtti. Sama kuin riftingissä, kun sä aina yrität mennä sateella, tiedätkö, niin kovaa kuin ne vehkeet menee. Nyt sä ajat tasasta nättiä linjaa, niin kello tippuu. En mä ajanut tasasta nyt. Olikohan siellä aikaa jäljellä? Hyvinhän se meni. Siis se näytti hyvälle, kun se meni. 4-3-7. En mä tiedä, mitä se susta tuntui, mutta näytti se, että meni no tasasta. Ihan päin helvettiä se meni. Me kehuttiin sua tuolla koko porukalla. No vittu, ainut siis kaikki jarrutukset ja kiihdytykset päin helvettiin, kun ei uskaltanut ajaa, saatana, kun ei tiedä yhtään, että miten se pitää, että kun siinä ei ollut edessä ketään, niin just kun tuli sitten viitalla eteen, että mä pääsin niinku katsoa vähän, että missä se niinku pitää se rengas, niin sit tuli punainen lippu. Se viitalan perässä olisi ollut kiva päästä niinku ajamaan, että sähän menit ihan täysin. Oh. Ja hirveä sijoitus heti. Mitenköhän me selitetään tämä? Sori. Ei niitä kaikkia muista.
Hyvihän se meni. No siä vaan. Ha? Siä vaan vie. Sehän meni hyvin. Ai sä vielä liukas. Miltä se tuntui? Liukastahan siellä on. Mitä? Liukastahan siellä on. Oo, mutta kyllä se. Kirjoittaja pääsuvarana on niin perkele. Niin se kaikilla muillakin. Niin se tekee kaikilla muilla. Minkälaisia aikaa sieltä tuntuu? Joo, 16. Kaksikymmentä sekuntia on niinku kuivan ajan tuota arjesta. Nyt sitten aikaa joo. Se on riskin perään, sillä on punainen auto. Joo. No niin, sellaista. Kahdet treenit takana ja keli on haastava. Haastava on keli kyllä. Välikeli ja mä en tosta luikkaasta tässä hommassa niinku. No sitten ne luikkaat hommat erikseen. Niin. Mutta ei siellä nyt kuivallakaan pääse ajamaan, niin täällä nyt näytö. Tiedä, kyllä koko aika kuivuu, mutta kosteahan se vielä on. Kirjoittaa pääsuoralla niinku niihin. Mä en tiedä, ajoitko nyt sit niinku kovaa vai hiljaa vai miten mä ajoin, että en tiedä. Mutta en viimeisenä olla, mutta kyllä siinä on kympisakki vielä tekemistä. On. No, mutta hyvin se meni siihen nähden, mitä sulla on nyt ajoja takana. Ei nääkään hiljaa mettään harrastessa. 2.30, mä ajoin. Suri hetkeksi somennus. Joku se märkää. Oli. Mutta se oli semmonen ehkä kuiva säli. Oli näkyy kuiva ranta. No ei oikein. Se oli ihan siis ihan niin siellä täällä. Ei. Mennäänkö tällä vai otetaanko riskiä? No tää putki ainakin aika paljon. Niin kuin et joutuu aika niin kuin varovasti ajaa se. Mutta se kaasulle kun sä meet, niin se yleensä kyllä lähtee. Niin voi olla, että se on siitäkin. En tiedä, ei se ainakaan niin kuin pahempaa suuntaan. Takan. Ja siellä 11. Niinkö? Kyllä. Ei päästy ihan kympin sakkiin. Nyt meni hienosti.
melkein 16 vuotta debyytti kisa edessä. Onko Pesonen ja lähtöpaikka oli muistaakseni 11. Finrift, Chicago Drift ja Boots & Finius yhteistyössä. Ja kympi saattiin pääsistä ainakin maaliin siinä on tavoitteet. Jännittääkö? Tiedätä niin jännityksissä, ettei se enää halua sanoa mitään.
kilpaajo. Oli! Joo, se oli vähän tekemisen mäinenkin. Vähän kilpaajo. Ensimmäinen kilpailu lähti. Joo, ohiti sisäkauttakin ja siinä oli jo vähän vauhtiikin. Niin se oli ihan hauska. Mutta siis keltaisella lipulla meni kaksi autoa ohi. Ja siinä on kaksi jaa kyllä oli. Sijoitus on mun mielestä kaksi jaa niinku isompi mitä nyt, tai pienempi mitä. Sijoitus on, niin pitäisi olla kaksi jaa parempi mitä nyt. Nyt oli, koska ne ohitti keltaisen lipulla ja mä hiljensin siihen. No, ei mitään. Miltä se näytti? Hyvä. Siellä on vähän... Onko se nyt se Las Palmasin mutka? Ei, no tuo uusi takamutka. Uusi takamutka. Sieltä pitää saada ne manööverit pois. Niin sikaanin jälkeen oleva niinku... Se on oikein. Se pieni sikaani, niin nyt sä siellä jotakin hienoja kikkauksia teet. Ajat suoraan sinne mutkohon vaan sisälle. Sä ajat ihan sinne ulos. Sä ajat ihan ulos sinne vasempaan reunaan. Eli pitäis käydä vasemmin. Sikaanista vaan suoraan sisälle jarrutat ja aivan sisällä ja kauhea kyttiä. Eli elikkä siinä tullaan ohi sen, kun mannaan sinne semmosen niin ohisen paikan. Juu, se on ihan selvä. Siinä pitää vaan peittää niinku sinne. Aivan sinne sisälle niin suoraan kaasupohjassa sikaani yli. Joo. Paljon ne ajat nyt oli? Mikäs on nyt meidän lähtö? Sijoitus. Katsotaan. Tavoite oli 10 sakkiin, mutta lähellä ollaan se. Joo, se menee nyt hienosti ensimmäiseksi kilpailuksi. On siinä kyllä niinku... On ihan ilo katto. Siinä meni pasmat vähän sekaisin. 12 ruutuja. Noni. Sija oli 11. Se oli hyvä. Yes. Siinä meni pasmat ihan sekaisin, kun se safety car tuli ja siinä ajattiin vähän aikaa hiljaista. Oh, jaha, pitää ajaa nyt kilpaista. Mikäs poljin täällä on mikäkin? Niin, safety carin perässä, kun tulee safety car, niin pitää olla puskuri etumaisessa kiinni. Joo. Sä jättäydyt kauheasti. Mä nukahin siihen, että joo, nytkö se lähti pois. Ja... Täällä on valppa. Joo, siinä tehdään sitä venkuilua ja tälleen. Ja... Mut mä vähän niinku, mä jäin nukkumaan siihen. Menikö nelonen? Joo, mä vähän niinku keskityn oikein siihen, että se vaatii niinku, se nelosvaihe vaatii enemmän niinku kuin noin muut vaihteet. Että siellä on varmaan ne synkrat vähän niinku menossa. Vähän uututtaa jäykkiä. Niin. Me pistetään bensiiniä tankkiin ja jatketaan seuraavaan. Siinä oli hyvä vääntöä sen. Mikä tuli siihen 12. Kaksi kertaa meni ohi ja se meni ohi jo. Tosta vielä ja nyt pääseekö maalilipulle ennen sitä. Ja se oli niinku, siinä oli vääntö. Siinä oli. Ei muuta kuin seuraavaan runniin. No niin, tervetuloa tänne Sepin brunssille, sunnuntai brunssille. Aloitetaan tekemällä kunnon brunssi. Otetaan ainekset täältä ja vitus, mä venän sunnarit. Kiertämään ja...
päivä kulkas. Otetaanko tonne Vilttuuseen niin helppo? Olihan toi niinku sillä lailla, että kyllä siellä saa niin tasavaarallisia tilanteita, kun itse haluaa kehittää. Että niinku, kyllä saa siitä kiinni, että jos tuntuu, että vielä ei hurjaa, niin sit vähän jättää jarrutus myöhemmäksi ja vähän vetää enemmän kaasupohjassa, niin on se niinku... Ajoasento ehkä olisi pitänyt vielä vähän totena niin, että joutui vähän kurottelemaan tälleen. Et mä sanoisin näin, että tommonen auto voisi tuntua vielä enemmän niinku omalta silleen, että kun se totena niin vielä vähän tota, olisi vähän ollut ylempänä vielä toi. Että vähän joutui silleen kurkottaa niin kuin ajaa vielä, mutta... Ja jäisi toiset saman verran vielä lisää, niin rupee maistaa. Niin. Toi oli kyllä ihan hauska toi päätymutka, kun sinne silleen katsoi, että saattaa, tai 150 saattaa. Kyllä varmaan nyt pitää jo niin kuin alkaa himmoilee. Ja sitten tuolla takamutkassa niin kokeilin silleen, että jos vähän ennen 50 kylttiä jarruttaa, niin kyllä se on vähän liian myöhään. Että se oli siltä just ennen sitä sikaa, niin sain käännettyä. Oli vaan kokeilla, että miten pitkälle se niin kuin se. Hyvin tasaisesti se ajoi. Se oli vähän ja niin läisteli kolari. Se oli vähän niinku tarkoitus, että ei mitään niinku silleen yritä hölmöillä. Ja molemmissa lähes 11, niin kuin, se on enemmän kuin hyvä ensi kertaa. Tällä ajomella. Olen samaa mieltä. Hieno suoritus. Ei se silleen niinku... En mä tietenkin, se tuntuu aika varmalta se ajaminen, että tietää, että niinku toi on se vauhti tällä kokemuksella ja tällä riskillä. Sitten jos haluaa ottaa riskiä enemmän ja ajaa enemmän, sit se vauhti on parempi. Niin se menee. Ei se sen kummoisempaa. Ei mitään. Kiitoksia tästä. Kiitoksia autovuokrasta ja auto toimi hyvin ja saatiin vähän jaksoa tätä, mitä tapahtuu, jos menee moottori, niin se selvisi kanssa, että sitten mitä tämmönen kone, niin mitä tommonen kone kustantaa? Se, nämä ilmakoneet, niin puhutaan jostain 2,5 tonnia. Niin. Et ei oo silleen, että jos meillä on 30 tonnia kone ja varakone, että mietitään, että onko mahdollista olla, niin eihän se on niinku tosi harvalla niitä on niitä mahdollisuuksia. Kyllä tämä on ihan kohtuuhintaista tää on. Kyllä tässä pääsee niinku atrialiin. Niin... Ja kilpailu on koko ajan, ettei pääse laiskista. Joo, siinä on silleen, niin kuin, että jos on joku selkeästi nopeampi, niin sitten siihen tulee sun tasoinen kuljettaja siihen, joka ajaa suhkot. Niin kuin, se pääsee jossain kurvissa niin kuin, ohi ja sitten sä pääset siihen imuun ja sitten sä ohitat sen ja sitä kautta kehittyy varmasti se ajaminenkin, kun sitten pikkuhiljaa porrastuu. Lähdet niin kuin, ajaa kilpaa eri tasosta, niin just niin kanssa sitten, kun sä pääset siitä. Nythän tuossa huomasi sen, että olin selkeästi nyt ton niin kuin nopean ryhmän hitain, mutta sitten hitaan ryhmän nopein. Niin kuin sille, mä katsoin, että ei siellä, se niin kuin, tossa ryhmässä se oli niin kuin, tavallaan se mun paikka tänään. Että ei se, siinä oli yksi ja olisi ollut. Huomio, että mä oon 10 sekuntia, sä oot tykännyt aikaa tänään. Yksi ja siinä olisi tänään ehkä niin kuin, ollut otettavissa, mutta se meni siihen jarrutukseen. Kun... Niin sulla on se vaan. Meni pitkin ajoa. Ei. Joo, aina. Ei. Kiitos. Kiitoksia. Oli mahtava kokemus. Ja nyt on debyyttikisa kisailtu ja ei tullut ulos ajoja. Se on niinku silleen hyvä juttu jo. Ei hajunut vehkeet, se on jo toiseksi hyvä juttu. Ja tultiin maaliin. Ja kympisakki meinattiin, oltiin 11. Noin lähellä tavoitteesta, mutta jäikö se nälkäästä ensi vuodelle, niin pysykään kanavalla ja seuratkaa, mitä tulee tapahtumaan. Hei hei! Hei hei!